Nämä ovat maamme todistukset. Nämä ovat todistuksia Suomesta. Uskoon tulemisessa voi olla montakin vaihetta. Sanna-Marjalle yksi tärkeä vaihe oli oman synnin tunto. Mitä jos Jeesus tulee takaisin silloin, kun mä oon ulkona ryppäämässä? Rauhaa kaikille. Olen siis Sanna-Marja Laukkonen, 30-vuotias Jumalan palvelija, vaimo ja tuleva äiti. Tiedättekö, mitä tapahtuu, jos kirkoissa ja seurakunnissa ei julisteta parannuksen tekemistä, jossa ei kerrota, mitä on synti, jossa ei kerrota ulospääsyä sieltä synnistä, jossa ei kerrota, mitä on uskoon tuleminen, että ihmisen pitää tulla uskoa, uudesti syntyä. Mä kerron vähän omasta elämästä, mitä se aiheutti mun elämässä, koska mä en kuullut näitä asioita. Mä uskoin pienestä asti Jumalaa. Mulla ei ole uskovat vanhemmat, mutta meillä kunnioitettiin kristillisiä arvoja. Ja mä oon käynyt 3-vuotiaasta asti luterilaisen seurakunnan kerhoissa, leireillä ja myös helluntaiseurakunnan tyttökerhossa. Ja mulla opetettiin iltarukoukset. Mä kävin mummun kanssa joskus Jumalan palveluksissa. Ja myöhemmin sitten ennen rippikoulua mä aloin käymään myös nuorten illoissa ja Raamiksissa. Ja vuonna 1995 mä kävin mun oman riparin. Ja mä ajattelin, että jotain niin kuin tapahtui mun sisällä, että se usko Jumalaan vahvistui. Mutta kuitenkaan mitään suurta muutosta mun elämässä ei tapahtunut. Ja itse asiassa siitä lähti. Meillä oli tosi vaikea tilanne kotona. Mun isä on tänäkin päivänä hyvin alkoholisoitunut ja oli jo silloin menossa tosi huonoon suuntaan. Ja meillä oli väkivaltaa kotona. Meitä on 5 lasta ja mä olin ainoa, ketä isä niin kuin fyysisesti uhkaili ja harjoitti väkivaltaa mua kohtaan. Ja se aiheutti tietynlaisia syviä haavoja muhun ja mitä vielä tänä päivänä joutuu käymään läpi. Mutta mulla alkoi sen riparin jälkeen periaatteessa kaksoiselämä. Mä olin jonkun verran kiusattu 7-luokalla ja mä ehkä, vaikka on sisältä tosi herkkä, niin jollain tavalla myös halusin kovettaa itteni. Ja 9-luokalla jotenkin tilanne muuttui ihan päälaelleen ja musta tuli yhtäkkiä koulun suosittu tyttö ja mä aloin juomaan aika paljon. Mun elämä lähti siihen, että mä aloin vaan pilettään joka viikonloppu. Ja ei ollut mitään pientä tissuttelua, mitä harrastettiin, vaan piti päästä sammumispisteeseen joka kerta. Ja se oli joka viikonloppuista toimintaa, molempina päivinä, joskus viikolla koulusta ja juhlapäivinä. Ja oli paljon seurustelusuhteita, mitkä rikko. Ja itse asiassa mikä tähän johti, oli se, että meillä oli mennyt kotona tilanne tosi vaikeaksi. Just isän alkoholismin vuoksi ja väkivallan. Me oltiin jo muutettu kerran pois kotoa, mutta oltiin palattu takaisin isän vakuutteluiden vuoksi, että hän kyllä muuttuu. Mutta se tilanne meni pahempaan suuntaan ja se väkivalta paheni ja isän alkoholismi paheni. Ja me jouduttiin pakeneen, äiti ja mun 4 sisarusta jouduttiin pakeneen pois kotoa. Ja oikeastaan sen jälkeen tämä tapahtui, että mun elämä alkoi niin sanotusti vapautumaan. Mun ei enää tarvinnut pelätä isää, että isä tulee känniskotiin ja mitä isä tekee yöllä, mitä se tekee äitille, mitä se tekee meille lapsille, mitä se uhkailee meitä. Ja äitillä oli oma prosessit, mitä hän joutui käymään läpi sen kaiken helvetin takia, mitä kotona oli. Ja hän ei ehkä pystynyt sillä tavalla panostamaan lapsiin ja sen takia mulla tämä vapautuminen pääsi vähän överiksi. Ja mä en oikeastaan niin kuin kuunnellut edes äitiä. Mä tein vaan asioita. Olin tottelematon. Ja tätä jatkui parin vuoden ajan. Ja
Sitten vuonna 1997 mulle tuli niinku ihan puskista vaan ajatus, että Sanna, että mitä jos sä oot silloin ryyppäämässä, kun Jeesus tulee takaisin. Ja se tuli ihan niinku mun ulkopuolelta se ajatus. Mutta sitten kuitenkaan se ei pysäyttänyt mua. En mä tiennyt, mitä mun olisi pitänyt tehdä. Ei mulla ollut kerrottu, mitä semmoisessa tilanteessa pitää tehdä. Mutta sitten tuli uusi vuosi, 1997-1998, ja olin taas viihteellä tapani mukaan. Mutta sitten tapahtuikin jotain. Mä sain jonkunnäköisen alkoholimyrkytyksen. Mä olin tosi huonossa kunnossa. Mun sydämeen otti hirveästi. Ja sen jälkeen, kun juominen alkoi pikkuhiljaa vähenee. Ja siinä keväänä 1998 Jumala alkoi kutsua mua. Jumala alkoi tekemään sitä, mitä kukaan ihminen ei ollut osannut kertoa. Mä olin käynyt myös näinä ryyppivuosina seurakunnassa. Ja mä tiesin jollakin tasolla, että mä elän väärin. Mutta kukaan ei ikinä kertonut mulle silloin parannuksen teosta, uskoon tulemisesta. Että mun elämässä pitää tapahtua muutos. Mutta siitä kautta, että Jumala alkoi puhua mulle, alkoi tapahtua mun sisälläkin jotain. Mä näin unia, missä Jumala puhui mulle. Mä sain yöllä unessa Raamatun kohtia, mitkä puhutteli mua sen hetkistä elämäntilannetta. Ja erään kerran mä olin järvenrannalla. Mä olin siellä ikään kuin rukoilin Jumalaa. Ja yhtäkkiä luonnossa tapahtui jotakin niin kuin selittämätöntä, mitä ei voi inhimillisesti selittää. Että siellä alkoi aallot lyömään rantaan tosi kovaa. Puut meni puolelta toiselle. Mutta siellä ei ollut minkäännäköistä tuulen virettä. Mä en tuntenut kasvoilla, että siellä olisi tuulu oikeasti. Ja siinä hetkessä mä tunsin, miten Jumalan voima lävisti mut päästä ja jalkoihin. Mutta elämä jatkui samaa rataa. Mä muutin Turkuun opiskeluiden perässä, valmistuin siellä ammattiin. Mutta siellä oli tapahtunut semmoinen muutos, että kun mä tulin paarireissulta kotiin, mä olin kotona, mulle tuli hirveä synnintunto. Mä tiesin, että nyt on väärin. Mä elän väärin. Ja mä muistan, että mä olin siellä mun makuuhuoneessa, olin polvillani lattialla. Mä itkin. Mä tunnustin Jumalalle. Mä oon tehnyt väärin. Ja pyysin anteeksi. Että Jumala, anna mulle anteeksi, mitä mä oon tehnyt sua kohtaan. Mä oon tehnyt väärin. Mutta tästä meni vielä melkein vuosi, ennen kuin tapahtui lopullinen muutos mun elämässä. Vuonna 1999 jäi juominen ja tupakan poltto niin kuin seinään. Jotain oli herännyt mussa. Ja mä olin sinä kesänä töissä semmoisessa liikkeessä, missä ei käynyt paljon asiakkaita. Mulla oli paljon aikaa lueskella ja kuunnella hengellistä musiikkia. Mä luin Raamatun läpi. Mä luin kymmeniä hengellisiä kirjoja, mitä mä en ollut tehnyt ikinä. Mä en lukenut kirjoja. Mulla oli vaan mieltön jano niin kuin tuntea Jumalaa. Ja siellä oli semmoinen yksi kirja, joka on Riku Rinteen syvyyden kuilusta, joka herätti mut. Mä muistan, että mä luin vaan sitä niin kuin taukoamatta 5 tunnissa, mä luin sen kirjan ja mä vaan poliin kotiinkin sille, että mä luin sitä kirjaa. Ja siinä mä tajusin, kun mä luin sitä, että Jumala on todellinen. Ei olekaan mikään uskonto, ei ole kyse uskonnosta, vaan on olemassa elävä Jumala, on oleva elävä Jeesus. Ja se kaikki, mitä mä olin kuullut, tulikin todeksi mulle. On pyhä henki, joka vaikuttaa tänä päivänä. Ja mä tajusin, että olemassa saatana, on olemassa demonit, ne on todellisia voimia, ja musta on taisteltu, mä oon revitty 2 suuntaan. Ja siinä hetkessä voidaan sanoa, että mä tulin uskoon. Mä en tiennyt silloin vielä, mitä se tarkoittaa tulla uskoon, mutta mä tiedän sen sydämessä, että se on se hetki, jolloin mä oon tullut uskoon. Mun elämä muuttui siitä, mun ymmärrys, Jumala avasi mun ymmärryksen. Jumala teki sen, mitä kukaan ihminen ei pystynyt tekemään. Mitä kukaan ihminen ei mulle kertonut, Jumala itse tuli, pysäytti mut ja muutti mun elämän. Ja 2 kuukautta sen jälkeen mä täytyin Pyhällä Hengellä, mistä mä en tiennyt mitään, että semmoista on olemassa kuin Pyhällä Hengellä täyttyminen. Mä olin kotona, itkin Jumalalle kaikkea sitä rakkaudettomuutta, mitä mä koin. Ja yhtäkkiä Jumalan henki vaan tuli huoneeseen. Mä makasin sängyllä ja Jumalan henki täytti mut. Ja se meni, lävisti mut kokonaan. Se vaan tulvi musta yli. Ja mä aloin itkeä. Mä itkin ja nauroin. Ja suusta vaan tuli, että kiitos Herra. Ja mitä se sai minussa aikaa? Mä tunsin, miten Jumalan rakkaus lävisti mut läpikotasi. Ja apostolien teot 1:8 sanoi, että mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin, ja te olette minun todistajani.
Ja se oli se, mitä mulle tapahtui. Pyhä Henki tuli muhun. Ja mä halusin kertoa muille Jeesuksesta. Ja siitä alkoi mun evankeliointi ja niin kuin Jumalan valtakunnan työn tekeminen. Ja se oli mahtavaa aikaa. Ja samaan aikaan Jumala antoi myös mulle kutsun nuorten pariin kertomaan siitä, mitä mä en ikinä kuullut. Jumala kutsui mut saarnaan parannusta. Jumala kutsui mut herättämään seurakuntaa. Jumala kutsui kertomaan siitä elävästä suhteesta Jumalaa. Ei ole kyse uskonnosta, ei mistään rituaaleista tai tavoista, vaan on kyse siitä, eletään me suhteessa Jumalan kanssa. Ollaan me saatu meidän synnit anteeksi, saadaan elää vapaina, ilman syntiä. Saadaan elää Jumalassa, hänen kanssaan. Ja tämä on se, mitä Jumala haluaa tarjota sulle. Ei kuollutta uskontoa, rituaaleja, tapoja tai suorittamisia, vaan elävää suhdetta hänen kanssaan. Ja jos on joku sellainen, joka ei tunne Jeesusta vielä, sä oot vaan tuntenut myös ne tavat ja rituaalit ja sen uskonnon. Tänään on mahdollisuus tehdä parannus, katua niitä syntejä, kääntyä pois niistä synneistä, saada anteeksi, aloittaa alusta, ottaa Jeesus vastaan sun elämää. Ja elää suhdetta todeksi Jeesuksen kanssa. Aamen. Kiitos Sanna-Maria. Janilta huumeet eivät vain vieneet opintoja ja harrastuksia. Ne toivat myös pelkotiloja, masennusta ja psykoosin. Mutta kun Jeesus astui kuvaan, mitä hän toi? Joo, rauha kaikille. Mä kerron vähän mun elämästä, että mitä Jeesus on muuttanut mun elämän, kun mä tulin uskoon. Ja mä oon syntynyt perheeseen, missä isä ja äiti on uskossa. Mä oon toiseksi vanhin lapsi 6 lapsesta, josta on nyt 5 uskossa. Ja 6 tulee jossain vaiheessa. Eli mä oon saanut olla pienenä uskossa ja mä kävin 6-vuotiaana kasteella. Mutta sitten kun menin yläasteelle 14-vuotiaana, niin alkoi sitten kiinnostaa kaikki maailman menoja. Siinä tuli äkkiä sitten alkoholikuvioihin ja sitten tuli pilven poltto hyvin nopeasti 14-15-vuotiaana. Ja sitten mulla alkoi jäämään kaikki harrastukset, kun tuli ne päihteet kuvioihin ja se alkoi mennä sitten jokapäiväiseksi se pilven poltto. Ja sitten tuli tosi äkkiä noi kovemmat huumeet myös. Sitten mulla jäi tosiaan ne harrastukset ja sitten ammattikoulumietin kanssa kesken. Sitten se elämä alkoi pyöriä vaan niiden huumeiden ympärillä. Ja tätä kesti tosiaan yhteensä 8 vuotta. Ja vuosi ennen kuin mä tulin uskoon, niin mulla alkoi tulla tosi paljon semmoisia pelkotiloja. Mä aloin pelkää tosi paljon kuolemaa. Ja sitten mä aloin rukoilemaan, että Jumala vapauttaisi mut niistä huumeista ja että mä saisin ihan uuden elämän. Ja sitten ne pelkotilat yltyi niin pahaksi, että mä en uskaltanut enää asua kotona ja menin vanhempien luo sitten yksi päivä 4 vuotta sitten. Ja sitten vanhemmat oli menossa tuonne Järvenpäähän helluntaiseurakuntaan, kun faijalla oli puhe siellä. Ja faija sitten kysyi, että haluanko mä lähteä mukaan. Ja mä lähdin sen takia mukaan, kun mua pelotti niin paljon olla siellä vanhempien luonakin. Niin mä lähdin sitten sinne mukaan. Ja sitten kun alkoi ylistys kokouksessa, niin mä ihan hajosin siihen penkkiin. Ja mä aloin itkeä ihan älyttömästi. Mutta sitten siihen yhtäkkiä niin Jumala tuli niin lähelle mua ja vapautti mut kaikista peloista. Ja mulla oli pitkäaikainen masennus ollut lähes koko huumeiden käytön ajan. Niin se lähti saman tien pois ja tuli niin semmoinen voimallinen Jumalan läsnäolo mun sydämeen ja semmoinen niin turvallinen olo, että se oli tosi mahtavaa. Mä en ole ikinä niin mahtavaa saanut kokea. Ja sitten mä niin kuin ihan uudesti synnyin ja mun mieliala vai, tai kun mulla oli pitkittynyt psykoosi, niin se parani siinä hetkessä. Ja
mun uniongelmat kans parani siinä hetkessä. Mut sit mä sit kuitenkin 2 viikon päästä siitä retkahdin ja ne tuli takas ne kaikki pelkotilat. Ja sit mä jouduin mielisairaalaan 5 kuukaudeksi. Mut se teki ihan hyvää, että mä sain kasvaa uskossa ja sit mä sain parantua kunnolla siellä. Niin ja sitten nyt kun on ollut 4 vuotta uskossa, niin mulla on nyt 2 lasta, vaimo ja 2 lasta. Ja Jumala on siunannut paljon tämän 4 vuoden aikana. Ja nyt on työasiatkin paljon paremmassa kunnossa. Mä aina, silloin kun mä käytin huumeita, niin mä en pystynyt olemaan kuin 2 kuukautta kerrallaan töissä. Ja sitten piti, kun mä palaan loppuun, niin mä aina lopetin työt ja sitten menin aina uuteen. Niin nyt mä oon pysynyt töissä, sit on ajokortit ja auton saanut ja Jumala järjestänyt kaikki nämä asiat takas kuntoon. Ja mä saan olla tosi kiitollinen Jumalalle, että Jumala nosti mut sieltä vihollisen kahleesta, vapautti mut. Sitten mä oon tässä nyt saanut nähdä paljon Jumalan siunauksia, Jumala on siunannut mua ja sitten Jumala on myös parantanut mut, mulla oli semmoinen paha kurkkukipu ja mitkään lääkkeet ei auttanut siihen, mutta sitten kävin rukoiltavana, niin se siinä hetkessä parani. Ja monia näitä Jumalan ihmeitä on tässä saanut nähdä ja todistaa. Ja kiitos Jeesukselle vaan. Kun Merja tuli maanantaina iloisena kouluun, kaverit kysyivät, mitä viikonlopun tansseissa oli tapahtunut. Mutta ei Merjan ilo tansseista johtunut. Minäkin tahdon riemuin tänä päivänä ylistää Herraani, vapahtajaani ja pelastajaani. Minua tosiaan pyydettiin todistamaan siitä, kuinka tulin uskoon. Ja nyt mennäänkin sitten taaksepäin, eli vuonna 81 minä sain antaa elämäni Jeesukselle. Minä en ole uskovaisesta kodista, mutta olin kyllä käynyt pienenä joskus pyhäkoulussa ja siellä kerrottiin taivaasta. Ja totta kai minä ajattelin, että sinne minä haluan, taivaaseen, sitten kun se aika koittaa. Ja minä kyllä uskoin Jumalan ja Jumalan olemassaoloon. Ja aina silloin tällöin rukoilin sen iltarukouksen, vaikkei sitä nyt kotona ollut opetettukaan, mutta jostain sen olen oppinut ja huomasin, että se toi sellaista turvallisuutta, kun sai käydä nukkumaan ja lukea sen iltarukoukseen. Mutta sitten silloin 80, niin kun olin sellainen 15-vuotias, niin tuli paljon nuoria täällä Evijärvellä uskoon ja ihan minun läheisiä ystäviänikin tuli uskoon. Ja silloin minä jotenkin tajusin, että hei, onkohan minulla sittenkään asiat kunnossa Jumalan kanssa? Pääsenköhän minä sittenkään sinne taivaaseen? Mä näin, että näiden nuorten ystävieni elämässä tapahtui muutos. Ja mä näin, että he tulivat onnellisiksi siitä ratkaisusta, minkä he tekivät, kun he antoivat elämänsä Jeesukselle. Ja jotenkin se puhutteli minua. Mutta mä yritin tavallaan todistaa itselleni koko ajan, että no hei, kyllä se riittää. Kyllä se riittää, että mä uskon, että Jumala on olemassa. Mutta mä huomasin, että ei se riittänyt. Jotenkin mulle tuli sisimpääni sellainen kuoleman pelko. Mä muistan, kun mä kouluun tulin, olen tässä koulussa käynyt, ja en tosin tässä uudessa, mutta yläasteen puolta. Ja muistan, kun kouluun monesti pyörällä tulin, ja aina siinä aamulla, niin mä vähän niin kuin mielistelin Jumalaa, että kiitos tästä päivästä, ja kiitos siitä, että mä saan elää, koska mä ajattelin, että no niin, mulla on vielä niin kuin aikaa, mä en ole vielä kuollut ja ei ole tarvinnut vielä niin kuin tehdä sitä ratkaisua. Ja tavallaan sitä siirsin sillä tavalla. Mutta sitten mä muistan, kun tytöt puhuu paljon siitä, että on tämä Raamattu ihmeellinen kirja. Ja mäkin ajattelin, että pitäisiköhän munkin alkaa lukemaan sitä Raamattua. Ja niin mä aloitin sitten sieltä Matteuksen evankeliumista. Ja mä rohkaisen sinua, joka etsit Jumalaa ja joka koet, että Jumala kutsuu sinua.
ota siellä kotona tämä Raamattu käteesi ja ala lukemaan tätä. Sillä tämä Jumalan sana on elävä sana ja se ei tyhjänä palaa. Ja Pyhä Henki, kun mä aloin lukemaan, en mä tietenkään silloin ymmärtänyt mistään Pyhästä Hengestä yhtään mitään. Mutta kun mä aloin lukemaan tätä Raamattua ja mä olin etsivällä mielellä, niin tämä Raamatun paikka avasi minulle sen, että mitä minun tulee tehdä ja missä tilanteessa minä itse olen. Mä luenkin teille tämän Raamatun paikan, eli se on Matteuksen evankeliumin 7. luku ja täältä 13. jae. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen. Ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Ja mä tajusin, että mä olen tuon lavean tien kulkija. On niin helppo tehdä niin kuin kaikki muutkin tekee. On helppo mennä sen virran mukana. Ihan niin kuin kaikki muutkin nuoret etsii elämää sieltä maailmasta ja haluaa nähdä ja kokea kaikkea sitä, mitä maailma antaa. Mutta tässä sanassa sanottiin, että se tie, se ei vie sinne taivaaseen, minne mä halusin päästä. Ja mä ymmärsin, että ei ole helppoa tehdä sitä ratkaisua Jeesuksen puoleen. Että mun täytyy todella niin kuin luovuttaa itseni. Mun täytyy niin kuin antaa itseni kokonaan hänelle ja lähteä häntä seuraamaan. Mutta se tie vie elämään. Mä pääsen sinne taivaaseen, kun mä annan elämäni Jeesukselle. Ja siinä hetkessä mä tein sen päätöksen, että mä haluan lähteä kulkemaan tätä kaitaa tietä. Mä haluan astua sisään siitä ahtaasta portista, vaikka tuntuu, että ei se ole helppoa. Sisimmässä kävi valtavaa taistelua, että todella teenkö mä sen ratkaisun. Ja mä muistan vielä silloin perjantai-iltana järjestettiin joku nuorten disko, varmaan kerättiin luokkaretkeä varten rahaa. Ja mä ajattelin, että hei, tää on varmaan nyt viimeinen kerta, kun mä oon niin kuin näissä merkeissä, että ihan oikeasti, mä oon antamassa elämäni Jeesukselle ja nyt mun elämä tulee muuttumaan. Ja sitten mä tosiaan sanoin näille ystäville, että mä oon nyt päättänyt tehdä tällaisen ratkaisun ja mä tiesin, että on nuorisopäivät, että voinko mä hei lähteä teidän mukaan sinne. Ja tytöt sanoi, että no totta kai, ja täältä lähti linja-autolla porukkaa tuonne Pietasaareen. Ja siellä mä nostin käteni ylös, kun kysyttiin, että kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle. Ja mä tulin sinne eteen. Ja mun puolesta rukoiltiin. Ja siis se rauha, se ilo sydämeen, minkä mä sain siinä hetkessä, kun mä tunsin, että mun synnit annettiin anteeksi. Ja mä sain lähteä seuraamaan Jeesusta. Niin se oli jotain aivan ihmeellistä. Ja vaikka sitten, kun mä kotiin tulin, niin mä tiesin, että kotona ei nyt ymmärretä tätä ratkaisua, koska mä kerroin siitä, että mitä mun elämässä on tapahtunut. Mutta se rauha vaan oli niin ihana siellä sydämessä. Mä ajattelin, että joo, kyllä mä haluan seurata Jeesusta. Ja sitten mä muistan, kun mä maanantaina menin kouluun, niin kaverit tuli kysyä, että hei, mitä sulle on tapahtunut? Oliko kiva viikonloppu? Mitä tapahtui tuolla tansseissa? Mä että hei, että mä oon tullut uskoon. Mä oon antanut elämäni Jeesukselle. Sen takia mä oon näin iloinen ja näin onnellinen. Ja toi ratkaisu on kantanut mua tähän päivään saakka. Ja niin kuin on puhuttu, että usko antaa toivoa meidän elämään. Ja sitä se todella antaa. Ja mä olen kokenut sen, että on ihanaa, kun mä saan joka päivä luottaa Jeesukseen ja hänen armoonsa, hänen rakkauteensa. Kuinka hän on kantanut ja vienyt mua eteenpäin. On ollut vaikeita hetkiä. On ollut tosi paljon hyviä hetkiä, ihania hetkiä Jeesuksen kanssa. Ja hän on antanut valtavasti mulle, tosi paljon. Ja semmoinenkin asia, mikä mulle on ollut tosi tärkeä. Mä olen avioeroperheestä ja meni tosiaan mä 4-vuotiaana mun vanhemmat eros. Ja vasta 17-vuotiaana mä tapasin ensimmäisen kerran tai sitten seuraavan kerran isääni. Mutta mä olin jo tullut uskoon siinä. Sitä ennen. Ja mä olin kohtanut taivaallisen isän, hänen rakkautensa, hänen parantavan rakkautensa. Ja oli sitten ihana kohdata
ihan tämä mun maallinen isä sitten, kun oli kohdannut taivaan isän, oikein hänen rakkautensa. Ja mä muistan, kuinka mä nuorena valtavasti pelkäsin sitä, että mitä, että jos munkin perheeni sitten hajoaa, kun mulle tulee se aika, että mä perustan perheen, koska mä en halunnut sitä. Mutta Herra on antanut mulle aviopuolison. Hän on antanut mulle 4 ihanaa lasta. Ja on ihanaa, että me saadaan yhdessä palvella Herraa. Ja mä saan luottaa häneen ja turvata häneen ihan arkisissa asioissa, kaikissa elämäntilanteissa. Ja mä tiedän, että vaikka minä itsessäni en ole hyvä, musta ei ole tullut enkeliä, mutta Jeesuksen veri riittää. Ja mun ei ole hetkeäkään tarvinnut epäillä sitä, ettenkö mä pääsisi taivaaseen. Koska Jeesus on tehnyt täydellisen työn. Ja mä saan luottaa täysin siihen. Mä rohkaisen sua, että tule Jeesuksen luo ja anna rohkeasti hänen muuttaa elämäsi. Ja hän tuo sun elämääsi ainoastaan hyvää. Aamen. Kiitos Merja. Kuten huomasit, ihmisten todistuksissa on merkillinen voima, koska ne osoittavat, minkälainen Jumala meillä on. Lähde tukemaan tätä ohjelmaa. Ruudussa on kaikki tarvittavat tiedot.